hanke, joka liittyy verkkokurssiin Arkkitehtuuri ja energia, mikä on tuotettu eri ammattikorkeakoulujen yhteistyönä. Verkkokurssi on osa uutta avointa energiaprojektia ja sen kurssit löytyvät osoitteesta www.digma.fi. Brogården oli ja on edelleenkin aika tyypillinen kerrostaloalue kaupungin laitamilla. Rakennuskanta oli korjattu, mutta tuhlasi silti energiaa. Eristys oli ohut, ulkoseinien tiiveys oli heikko ja lämmön talteenotto oli olematon. Ikkunoita ja julkisivu oli jo kertaalleen vaihdettu, mutta uudelleen rapistumassa. Asunto-oikeusyhdistyksen edellisestä korjaushankkeesta oli opittu, että enempää energiaa ei voida säästää tavanomaisin keinoin. Päätettiin, että tavoitteena on passiivitalostandardi tässä hankkeessa. Jo ensimmäisellä kokouksella, kun pääurakoitsija oli tullut mukaan, niin silloin keksittiin, että luovutaan sisään vedetyistä parvekkeista. Alue on kunnan rakennusinventoinnissa todettu olevan arvokas esimerkki sen ajan rakennuskulttuurista. Siihen kuuluu huolellinen tilasuunnittelu, rationaalinen tuotanto ja arkkitehtuuri, mutta myös alueen harkittu maisemointi. Suojaisa sisäpiha on tietysti eduksi energianäkökulmasta. Paksu eriste aiheuttaa rakenteellisesti ongelmia ja vaikuttaa merkittävästi siihen, millä tavalla koetaan ulkoseinää, sisältä ja ulkoa, ja miten valo ja varjot leviävät huoneeseen. Hienoja virityksiä, mikä ei välttämättä maksa paljon. Tällainen asetelma, että julkisivulaattoja on eri sävyisinä, antaa julkisivuille eloa. Alvar Aalto on tunnettu tällaisista tiiliseinistä.